Topi Keskinen, treenit vedetty aika kosteissa oloissa. Millainen fiilis joukkueen sisällä on nyt muutama vähän harmittavaa ottelun jälkeen? No ihan ok. Olisi tietenkin varmaan parempi, jos olisi noita matseja voitettu, mutta siihen nähdään ihan hyvä. No minkälainen fiilis sulla on ollut tällä kaudella oma tekemisen? No ihan hyvä fiilis noita pelejä, mitä on päässyt pelaamaan. Aina löytyy parannettavaa, vielä tekee pari maalia loppukauteen. No sunnuntaina taas mahdollisuus siihen toinen kotipeli heti putkeen. Minkälainen merkitys tuolla on, että päästään kotona ja kotiyleisö edessä pelaamaan? No onhan se aina mukavampi pelata tietenkin kotipelejä, ei tarvitse bussalla tai muuta. Että kyllä mä uskon varsinkin Nurmella tuo peli, niin Knistan on hirveän hyvin Nurmella pelannut, niin on aika iso vaikutus. Niin, Knistan tosiaan vastassa toistamiseen tällä kaudella. Jonkun verran varmaan olette käynyt läpi joukkueena tuota. Niin millainen vastustaja sieltä tulee ja miten saadaan 3 pistettä ja MP takas voittojen tielle? No aika vaarallinen tietenkin. Varmaan taas tasainen peli niin kuin aina. Ja viime kerralla pelattiin vierassa, niin aika haastava peli oli, vaikka saatiin 3 pinnaa. Niin pitää vaan keskittyä omaan tekemiseen ja kaikki lähtee perussyötöstä. Omaan tekemiseen kun keskitytään, niin tulee 3 pinnaa. Hyvä, kiitos tsemppi. Kiitos. Juha Paso ja viime sunnuntaina Jaro oli aika ilkeä vierailija, kävi hakee 3 pistettä Hurskista. Kerro vähän millainen näkemys tuosta ottelusta. Jaro hävittiin hyvälle joukkueelle, missä oli paljon kokemusta ja kokeneita pelaajia. Ja sitä kautta ne pystyi hyödyntämään paremmin ne tilanteet, mitä he sai. Ja ensimmäinen puoliaika oli meiltä selkeästi niin ehkä kauden heikointa peliä, mutta sitten toinen puoliaika, varsinkin loppu, niin oli hyvä ja siihen voi olla tyytyväinen, että minkälainen loppukiri me saatiin, mutta ei sitten saatu siitä kuitenkaan mitään palkintoa, muuta kuin se yksi maali, mutta se ei riittänyt mihinkään. Niin. Pikkasen jäi parannettavaa siitä pelistä, mutta että hyvälle joukkueelle hävittiin. No nyt vähän samanlainen tilanne kuin tuossa alkukauden osalta, että 3 pisteetöntä peliä putkeen, mitkä asiat päävalmentajan mielestä on eniten vaikuttanut tähän, ei ole saatu semmoisia tuloksia aikaan, mitä haluat? No pientä skarppaamista puolustuspelaamiseen koko joukkueella ja sitten maalinteko on ollut se iso ongelma, että siinä oli muutama nollapeli, missä jäätiin nollille, niin se on ollut se iso syy siihen, että ei ole pisteitä tullut nyt, mutta koko ajan ollaan tehty hyvin töitä ja toi Jaro eka puoli, joka oli semmoinen, niin missä meidän perustekeminen ei ollut sillä tasolla, missä pitäisi olla. Mutta muuten niin ollaan oltu ihan hyvin pelissä mukana, mutta sitten noi pienet asiat oikeastaan molempien maalien lähellä, niin on kääntänyt ne pelit vastustajalle. No minkälaisilla aseilla saadaan sitten taas voittoja aika? No Knistani on nyt eilen pelasi PK:ta vastaan ja otti hienon voiton siitä ja erikoistilanteessa oli tosi vaarallinen, että niissä meidän pitää olla hyviä sunnuntaina aggressiivisia voittaa niitä palloja. Että Jarokin teki yhden maalin erikoistilanteessa, missä me puolustettiin vähän pehmeästi ja vähän vääriä alueita. Pitää vaan parantaa siinä. Mutta sitten se meidän oma tekeminen pitää saada niin kuin alusta asti taas ihan siihen niin kuin hyvälle tasolle ja mä uskon, että kyllä ne pisteet jää niin kuin Mikkeliin, kun me saadaan se perustekeminen, pallollinen semmoinen rauhallisuus, kun rakennellaan tilanteita, että se oli vähän hätiköityä viime pelissä, hätiköintiä ja se saadaan kohille ja sitä kautta me saadaan hyviä maalipaikkoja ja kyllä mä uskon, että sitten ollaan tehokkaitakin siellä maaliessa. No tulevana sunnuntaina homma siis jatkuu, Knistan tulee vieraaksi ja ensimmäinen kohtaaminen kauden osalta Oulukylässä päättyi 2-0 MP-voittoa, niin minkälainen peli tullaan Hurskissa nyt sunnuntaina näkemään? Tullaan näkemään semmoinen peli, että me ollaan valmiit siihen alusta asti ja Knistani jää jalkoihin.